Traumapotilaan elvytys. Eli ensin selvitetään se, että onko se elottomuus aiheuttanut sen trauman vai onko trauma aiheuttanut elottomuuden. Jos on niin päin, että ensin tuli trauma, joka aiheutti elottomuuden, niin muutetaan vähän sitä elottomuuden hoitamisen kaavaa. Lähdetään ihan ensimmäiseksi katsomaan sieltä hypovolemia. Eli jos meillä on joku suuri ulkoinen vuoto, niin meidän pitää ihan ensimmäiseksi tukkia se. Eli meillä on mahdollisuus käyttää kiristyssidettä. Jos on raajassa, niin nykästään kiristysside ja tukitaan se vuoto sieltä. Sen jälkeen meidän pitää hoitaa ilmatiet, eli tässä vaiheessa puolitetaan nopeasti ilmatiet, aikeeli on siihen näppärä, laitetaan aikeeli ja aloitetaan ventiloimaan. Nesteytys pitää hoitaa nopein, siihen on IO-yhteys, eli olkapäähän IO-yhteyden poraaminen. Ja sitten vielä meillä voi olla jänniteilmarinta, joka voidaan laukasta joko neulatorakosenteesillä, tai sitten, jos on osaamista mahdollisuus lääkäriä paikalla, niin mennä kyljestä läpi ja reikä sinne torakostonia. Ja sitten on toki vielä mahdollisuus, käypähoidossakin lukee, että voidaan, jos on sydämen tamponaatio, niin se voitaisiin sieltä avata ja hoitaa. Mutta siihen tarvii olla sitten osaaminen ja oikeanlaiset välineet. Muuten traumaelvytys, tosiaan jos on trauman jälkeen mennyt elottomaksi, hoidetaan vuoto, hoidetaan ilmatiet, hoidetaan nesteytys, jänniteilmarinnan laukaisu ja sitten jatketaan normaalin elvytysprotokollan mukaisesti.